Teolliset symbioosit-hankkeessa kartoitetaan kiertotalouden mahdollisuuksia Pohjois-Pohjanmaalla ja selvitetään muun muassa teollisuuden hukkavirroille hyödyntäjätahoja. Kiertotaloudessa tuotanto ja kulutus synnyttävät mahdollisimman vähän hukkaa ja jätettä. Ja tästähän syntyy ympäristöhyötyjä, jota maailma tarvitsee kestävän kasvun edistämiseksi. Sitran mukaan Suomessa kiertotalous tarjoaa noin 2–3 miljardin arvopotentiaalin vuoteen 2030 mennessä. Jos yrityksen tuotantoprosessissa syntyy hukkamateriaalia ja sivuvirtoja, jota yritys ei pysty itse kierrättämään omassa toiminnassaan, voidaan hankkeen puitteissa selvittää, mitä mahdollisuuksia olisi löytää tälle hukkamateriaalille käyttäjätahoja, yhteistyökumppaneita, jotka voisivat hyödyntää sitä taas omassa prosessissaan sitten esimerkiksi raaka-aineena. Meidän hankkeen puitteissa pystytään tarjoamaan asiantuntija-apua ja keinoja näiden mahdollisuuksien selvittämiseen. Tai jos yrityksessä syntyy ylimääräistä lämpöä, jota ei pystytä yrityksessä itsessään hyödyntämään, voidaan esimerkiksi kartoittaa lähialueelta tämmöisiä lämmön käyttäjätahoja, jotka voisivat sitten tätä hukkalämpöä hyödyntää. Hankkeen puitteissa järjestämme erilaisia tilaisuuksia ja tapaamisia, joissa yritykset ja asiantuntijatahot pääsevät ideoimaan uusia yhteistyömahdollisuuksia, symbiooseja kiertotalouden edistämiseksi. Kiertotalouteen liittyvien palvelujen tuottajille voimme tarjota hankkeen puitteissa mahdollisuuden kehittää omia palvelujaan vastaamaan entistä paremmin asiakkaiden tarpeita. Yritystapaamisissa löytyy ehkäpä uusia kumppanuuksia, uusia asiakkuuksia näille tahoille. Ota yhteys Oulun ammattikorkeakoulun luonnonvara-alaosastolle, jossa toimin hankkeen projektipäällikkönä. Osallistumalla hankkeen toimintaan voit löytää yrityksellesi yhteistyökumppaneita kiertotalouden symbioosien muodostamiseen. Ja samalla ehkäpä mahdollisuuksia kustannussäästöihin ja olet samalla myöskin mukana edistämässä kestävää kehitystä.